yksinkertaiset. Minuutti 4, 3 kappaletta, minuutti 4 välissä. Pisteitä saa terällä lyömällä yhden, varrella lyömällä yhden tai kaatamalla vastustajan yhden. Kotkiminen, puskeminen, hyrkillä lyöminen, kaikki on sallittua, mutta siitä ei varsinaisesti saa pisteitä. Yksinkertaisuudessaan siinä. Aseella ei saa pistää, mutta ei ole miten tekemään lyödä hieman kovempaa. Meillä on 6 taistelijaa, jotka ottavat ensin 3 paria, ottavat matsin, 3 siirtyy suoraan jatkoon, jonka jälkeen 3 häviää, ottavat yhden erään kukin toisiaan vastaan, ja sieltä saadaan meidän 4 taistelijaa semifinaaleihin, jotta saadaan pronssiottelu ja loppujen lopuksi kultaottelu. Älkää nökkäytä taistelijoita tavaralta siellä, kiitos. Ensimmäiset taistelijat Suomesta Arttu Peltoniemi. Ja meillä on kunnia saada vierailevia tähtiä ulkomailta. Arttua vastaan asettuu kokenut ja maineikas venäläistaistelija Aleksei. Voi.